Morjesta! Goldertas taas terve. Tänään vuorostaan ei nestetestiä, vaan jälleen laitetestiä. Ja kyseessä on eräs zipperi, jonka sain niin hyvältä ystävältäni Karilta, eli mikä se nyt olikaan forkalla, Baker Salt. Niin. Mutta kuitenkin, kyseessä siis on eräs dripperi nimeltä Royal Hunter. Ja tämä on tosiaan The Council of Vapor niminen valmistaja. Ja näin poispäin, että ei muuta kuin hypätään pöydän pintaan, tsiikataan mitä täältä paketista löytyy ja ehkä kötöstellään siihen jonkinlainen setupi. Ja näin. Siinä meillä on tosiaan Royal Hunter koko komeudessaan. The Council of Vapor kivasti siellä. Aika maukeasti pakattuna. Mutta ei mitään. Avataan sinetti. Noikee. Ja sieltä paljastuu itse dripperi. Ja tähän tulee täältä tosi fiksusti ulos näin. Näkyy tosiaan tässä itse laitos. Eli jos sen saa sieltä pois. Noin. Siinä on tollainen whiteboard drip-tippi. Ja sitten siinä on näyttää olevan toi speedback. Eli sen pitäisi ennaltaehkäistä sitä, ettei räi hirveästi suuhun kovimmillakaan teholla. Ja käydään lisää lävitte, mitä täältä löytyy. Siinä on normi drip-tip-adapteri, jos sellaisella on tarvetta, jos ei halua tuota whiteboardia käyttää. Ja mitäs täältä muuta löytyy? Punainen sinetti. Siinä on niin, kuponki. Ja tuolla voi tarkistaa autenttisuuden, koska tämän pitäisi olla aito. Ja käyttöohjeita. Ynnä muuta. Jee. Yeah. Mutta niin, täällä oli myös tällainen. Tadaa. Täältä löytyy. Niin. Tästä täältä löytyykään varatiivisteitä, kunnon kasa. Ja sitten varakuusiokoloavaimia, ei kuusiokoloruuveja. Täällä oli myös kuusiokoloavain, mutta se on tosiaan mulle pois otettuna. Ja se hetki, kun mä tajusin, että tää käyttää kuusiokoloruuveja, niin mä olin, että voi kiva. Niin. No, eihän tässä kuitenkaan pilata nautintoa. Siinä tosiaan tuolla lailla, ja aloitessaan tosiaan saa tämän korvattua kokonaan tällä näin, niin saa käyttää mieluisia drip-tippejä. Mutta joo, pistetään tämä dripperi purkaen. Ja kuten aina, nämä on kuivina jäätävän tiukat nämä orenkaat. Aika mauki drippiveli tosiaan. Vähän samalla lailla postit. Ja toi drip-välli kuin tuossa trollissa. Ja on tässä vähän muutakin samaa kuin trolli-dripperissä. Nimittäin. Siinähän ei ole tätä. Speedback. Siinähän ei ole tätä speedback-toimintoa, mutta sitten taas tämä niin ilmareikien säätö on hyvin samanlainen. Kuten tuosta näkyy, niin siinä on mahdollisuudet sekä single-coilille että dual-coileille, että tämä mahdollistaa sen käytön. Ja tuossa on tosiaan kummallakin puolella niin noi hahlot. Ja sitten siinä on itse niiden logo. Royal Hunter. Ja sitten
Nämä ekotikot on muuten tästä tosi käteviä, kun pitää purkaa asioita. Niin. Otetaan vähän lähikuvaa. Tosiaan kuusiokoloavaimilla. Ja tähän käy vain tämän oma kuusiokoloavain näemmä, joka on vähän pienempi kuin mitä esim. Kaiffarin mukana tulee. Tai sitten Hastur Gripperin kanssa. Sitten täällä tää pohja. Siinä on kaikki makeet designit, mitä tuolta pohjastakin löytyy vielä. Sääli, että ne on pohjassa, eihän niitä käytössä kukaan huomaa sieltä. Siinä se on tosiaan purettuna, on keskiosa, dekki, omalaisensa drip-tippi ja sitten on tämä ilmansäätö. Eikä siinä mä nappaan pätkän kanttaalia ja pyöritetään siihen jonkinlainen setupi. Siinä on tosiaan käärittynä 0,4 langasta. Ei kuitenkaan mikrokoilia, koska mä oon huomannut näissä korkeimmissa tehos, niin spaced koili toimii paljon paremmin kuin mikrokoili. Joten ei kai siinä kummempaa, mutta kun lyödään koili ineen. Pro tipkari, älä sitten ikinä hukkaa tän kuusiokoloavainta. Mulle ei ole antaa varalle yhtään, koska tää on pienempi kuin mitä mulla on muissa laitteissa. Ylipäätään missään mun laitteissa. Mä tosiaan lyön sen ihan varouksi tälle toiselle puolelle, että tässä on paljon enemmän tilaa, niin tätä mällällä vielä paikalleen. Mä pistin se kutakuinkin samalle tasolle, tämän neulan, kuin mitä tää niin dekin tai kaivan reunakin on. Joten nyt vaan näps poikki. Joten ei muuta kuin tsiikataan, kuinka vitorallaan se on. No niin. Ja siinä se on tosiaan styksin nokassa. Ja ohmeiksi tuli tosiaan 0,7 ohmia 0,4 kantaalilla. Sehän kevyt 20 wattia vasta. Hehkuu kyllä vallan mainiosti. Ei mikään hirveän nätti kyllä. Se kuitenkin toimii. Hehkuu keskeltä ulospäin, juuri niin kuin pitäisikin. Yeah. Joten päräytetään siihen pumpulit sisään ja ruvetaan sen jälkeen vihdoin testaamaan, että mitä tästä löytyy tai mihin tämä kykenee. Ja pumpulina tosiaan on Pharmacarein pumpulia. Noin, pistin sitä vähän alulle ja mä pujotan varmaan nää päät tuonne drippivellihin. Ja siellä ne nyt kivasti lilluu. Joten pistetään sinne litkua, että se saadaan vihdoin käyttöön. Tässä onkin hetki, kun on saanut höyrytellä taas. Pistetään sinne taannoin revikoimaan litkua, eli Charlie Chalk Dustin Dream Cream. Joo. Oikein mukavasti möyhii. Ei pauku yhtään. Voimme siis sanoa pumpulin, laiton ja setapoinnin onnistuneen. Joten nyt kootahan koko kapistus käyttökuntoon. Elikkä nyt kun käytämme sitä kuitenkin single coililla, niin valitaan single coil-ominaisuus. Elikkä noin. Sitten
puitetaan noin. Trip-tip päähän. Ja löydään konekeitto kuntoon. Ja kannattaa ehdottomasti kostuttaa nämä orenkaat. Muuten tämä ei mene kiinni. Nyt kun on kostutettu, niin bueno. Siinä se tosiaan nyt koko komeudessa on Styksin nokassa. Joten siirrytään takaisin normikuviin. Noniin. Siinä se tosiaan on nyt Styksin nokassa. Ja katsotaan, kuka lähtee höyryämään. Tosiaan mulla on vaan tosiaan se sinkkukoili. Mulla on vaan tää toinen auki kokonaan. Ja kyllähän se möyhyää. Etenkin justiin tällä sen omalla drip-tipillä. Että toi spitbacki esto sydämi toi verkko tuossa, niin se ei aivan pelitä niin hyvin kuin se voisi pelittää. Ainakin mitä tossa kokeilin, että nostin 100 wattiin tehoja. Ja täällä on tosiaan 0.7 ohminen koili. Niin kyllä se vähän jonkin verran räki, etenkin kun mulla on justiin nämä molemmat auki. Niin kyllä se jonkin verran kuitenkin räki, vaikka se tuon pitäisi estää sitä, mutta kai se sitten vaan vähentää. Ja muutenkin noin holet niin kanttalia varten on vallan hyvät, että justiin toi plussaposti on tosi hyvin eristetty. Et sitten jos ottaa vähän lämpöä, niin se ei kärähdä heti niin, että tulee oikosulkua. Et se on tosi jees. Ja noi postit, niin on tosiaan sen verran isot, että toi 0.4-lanka meni ihan helposti. Et varmaan menee paksumpaakin heittämällä ilman kummempaa säätöä. Että 0.5-nenkin varmaan tipahtaisi ihan helposti. Mut. Tosiaan sit se, mikä mä huomasin, niin tää on ihan, nää O-renkaat on ihan järkyttävän tiukat. Että mä suosittelen, että jos niinku haluaa täyttää, niin mieluummin tää niin ilmansäätö pois, kun yrittää repiä tuota, kun mä veikkaan, että noi tiivisteet on sen verran tiukat, että ne menee tosi äkkiä rikki, jos jatkuvasti nyppää tätä, niin tätä rinkulaa pois. Että sellainen nitpick, että siitä mä en sillä lailla arvostanut, mutta voi olla, että ajan kanssa sitten alkaa luistamaan paremmin, mutta ainakaan nyt ei vielä, vaikka ne kuinka kostuttaa, niin ensimmäisenä lähtee tämä yläosa mieluummin. Mut se on toisaalta hyvä, koska esim. Trollissa se lähtee ihan liian helpolla, että jos sen ottaa kiinni näin, niin se tipahtaa, mutta tää taas ei. Se on sellainen, miten sen ottaa, hyvä tai huono puoli. Sitten sellainen nitpick, eli valituksen aihe multa vielä, että toi, miksi kuusiokolo? Miksi kuusiokolo? No, ei siinä muuten, mutta miksi vielä standardikokoa pienempi kuusiokolo? Et siitä mä vähän en dikkaa. Et jos tuon hukkaa, niin koetapa siinä sitten etsiä vastaavaa niin kuusiokoloavaanta. Mutta kunhan se pysyy tallessa, niin laitteesta on vielä hyötyäkin. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin mitä se on, noin 40 euroa ja aito ripperi, niin minusta se on tosi hyvä diili. Ja kuitenkin mahdollisuuksia on single coili, dual coili ja sitten sä et ole sidottu siihen, että sun pitäisi pelkästään suoraan keuhkoon vetää. Voit sä vetää ihan poskihittekin. Ihan täysin mahdollista. Että siitä tosi paljon pointseja ja tähän hintaan aito. Niin jos klooni maksaa, mitä klooni maksaa, 10. Niin kyllä mä sanon, että ei tää ainakaan hinnan kiroossa oo. Että yksi niinku, no mitä trolli maksaa, mä en muista.
anyways, niin kyllä mä maksaisin tästä 40 heittämällä. Et voi olla, että Jahka on Karille palauttanut tämän, niin tämä istuu sen verran komeasti Styksin päälle, että mä taidan nostaa itsekin tämän. Kyllä. Kyllä se on mun mielestä täysin 40 arvoinen kapistus. Voit saada ostaa 4 tällaista kloonina ja sitten ne hajoaa tai ne, niihin keräytyy tuota korroosiota tai muuta. Et mä oon tuon kannalla. Et ensimmäiseksi ripperiksi, niin kuin tää tuli Karille. Tai no, periaatteessa ensimmäiseksi sen ripperiksi. Niin kyllä. Kyllä mä voin suositella tätä. Joo. Ei todellakaan sillä hassumpi, että justi kuusiokolot ketuttaa ja sitten toi orenkaat, mutta se siitä itsensä toistamisesta. Joten paljon kiitoksia Kari sulle, kun mä sain tän testiin niin, että sä edes sitten ehtinyt tätä vielä käyttämäänkään. Ja paljon kiitoksia myös sinne kameran tai näytön toiselle puolelle, kun jaksot taas seurata. Joten me varmaan törmäillään seuraavan videon parissa, joten morot!